Arkiomaa Lukko voitti ottelun 2-1. Tampereen paikalliskamppailussa Tappara aloitti terävämmin. Ensimmäisessä erässä Tappara pelaa ylivoimalla. Kari Heikkinen tuo kiekon ylös, Arto Kulmala pääsee sutimaan kiekon maalin nurkalla, mutta Janne Ojanen tulee loppujen lopuksi, joka viimeistelee. Näin numerot 1-0, ensimmäinen erä oli pelattu. Seuraavaa täysisumaa saatiin ottaa sitten aina kolmanteen erään asti. Mikko Mäkelä saa hienon läpisyötön ja pääsee karkuun, sijoittaa kiekon hienosti takanurkkaan. Jari Halmi antautuu, numerot 1-1, esityönne maaliin tekevät Tiero Peltova ja Brian Tatt. Tappara tulee uudestaan. Tappara siirtyy 2-1 johtoon tällä Markus Ojennuksen maalilla, jossa Aleksander Barkov on syöttäjä. Aika oli pelattu 45-18, mutta vain muutamia sekuntia myöhemmin Ilves saa jälleen hienon pystysyötön aikaan. Jarno Peltonen pääsee ampumaan rystyltä, mutta ei tullut tulosta. Sen sijaan paluukiekkoon pääsee Sami Aalberg ja niittaa numeroiksi 2-2. Peli oli varsin rikkonaista. Minkälainen maku sinulle jäi siitä? No näin oli rikkonaista ja vähän tahmeita. Ei ole yhtään ihme, että nämä joukkueet on hännillä. Pikassa Tampereella pelattiin paikallisottelu, missä kotijoukkoon esiintynyt Tappara oli ennakkoon pahasti alakynnessä, sillä tappioita oli tullut 11 kertaa peräkkäin. Ottelu avauserässä Tappara meni kuitenkin 1-0 johtoon ja maali viimeisteli Juha Vuorivirta. Ilves tasoitti pelin 1-1 kolmannen erän loppupuolella, maalin teki Juha Hautamaa. Tappara koki hekuman hetket jatkoajalla, kun ammattimies Theo Fleury teki voittomaalin Tapparalle 2-1 ja sitä kyllä kannatti sitten todella juhlia. Tampereella paikallisottelu niin ikään ja täysi halli seurasi, kun Ilves aloittaa vahvasti Tapparaa vastaan. Juha Hautamaa purjehti Tappara-puolustuksen läpi ylivoimalla ja Ilves johtaa 1-0. Mutta Tappara toipuu nopeasti tästä takaiskusta. Jari Haanpää täysin vapaana maalilla kaventaa 1-1. Sitten rakennellaan jo Tapparan johtousumaa, joka viimeistelee Aleksander Barkov. Ja kahden erän jälkeen Tappara johti 2-1. Kapteeni Timo Jutila jatkaa hienoja pelejään, joista nähtiin esimakua Isvestia-turnauksessa. Ja Tappara siirtyy 3-1 johtoon ja sitten pelaa Ilves ilman maalivahtia. Ottelun loppuhetkellä Mika Manninen on tullut pois maalin suuntaan. Ja Pauli Järvinen viimeistelee tyhjään maaliin Tappara voittonumeroiksi 4-1. No todennäköisesti meidän tulee siihen pakko olemaan, mutta kyllähän tommonen pelaaja kuin Theo Fleury, aivan uskomaton jätkä tsemppari, niin jokainen joukkueen maailmassa kaipaa semmosia pelaajia. Ja kyllähän semmoista pelaajia ikävä aina on, mutta nyt meidän on tultava näillä toiveilla, mitä meillä on, ja me tehdään kaikkemme. Tampereella Tappara johti jo 3-1, mutta Ilves tuli lujaa takaa ja toisessa erässä meni 4-3 johtoon tällä Jarno Suokon maalilla. Tappara tuli uudestaan kolmannessa erässä ja tasoituksen viimeisteli Aleksander Barkov. Voitto maalin Tapparalle tekee taidokkaasti Ari Haanpää, joka nostaa kiekon maaliin lähes nollakulmasta. Kas näin. Tampereella täpötäysi Hakametsän jäähalli loi hienot puitteet paikalliskamppailulle Ilves Tappara. Ahdingossa oleva Ilves aloittaa vahvasti. Reijo Mikkolainen karkaa laidaltaan ja iskee avausmaalin Ilveksen 1-0 johtoon. Ja Ilves jatkaa vahvasti. Maalintekijänä Pasi Määttänen ja ensimmäisen erän päätteeksi lukemat Ilvekselle 2-0. Mutta Tappara tulee toiseen erään vahvasti. Ari Haanpää kiertelee ja nousee loppujen lopuksi maalin eteen ja vetää kiekon ohi hyvin pelanneen Jukka Tammen. Tappara kaventaa. Viitisen minuuttia edellisestä Barkov ja Haanpää rakentavat maalintekopaikan Markus Ojennukselle, joka ei erehdy. Ja näin, kun ottelua pelattu 26 minuuttia, peli tasan 2-2. Ollaan kolmannen erässä. Pasi Petriläinen nostaa kiekon, joka pomppivana yllättää Jukka Tammen, muuttaa vielä suuntaa, pomppaa hänen mailastaan maaliin ja siirtää Tapparan 3-2 johtoon. Ja tässä vaiheessa alkoi Ilveksen selkäranka taipua. Parivaljakko Ojanen Kulmala viimeistelee näyttävästi 4-2 maalin alivoimalla.
Ja samat miehet asialla, kun pelattu 52 minuuttia. Kulmala ja Ojanen päättävät upean iltansa viidenteen maaliin ja Tappara vie pisteet 5-2.